La Promesa, salaisuuksien kartano Manuel ja Curro saavat selville, että Cruz tappoi Janan. Cruz tappoi Janan. Sanokaa se ääneen, hyvät ihmiset, sillä minä en vieläkään pysty. Cruz tappoi Janan. En voinut uskoa silmiäni, kun totuus vihdoin nousi pintaan tuossa kirotussa palatsissa. Vannon teille, rakkaat katsojat, että käteni tärisivät, kun ymmärsin, mitä La Promesan seinien sisällä oikeasti tapahtui. Ja tänään me käymme sen läpi yhdessä hetki hetkeltä, kyynel kyyneleeltä. Pitäkää hatustanne kiinni, sillä se mitä nyt tulee, saa kylmät väreet kulkemaan pitkin selkäpiitä. Muistatteko millainen tyttö Jana oli? Muistatteko sen katseen, sen rohkeuden, sen sydämen, joka löi köyhien ja unohdettujen puolesta? Muistatteko, kuinka hän saapui palatsiin etsimään totuutta menneisyydestään ja kuinka hän löysi sieltä rakkauden, jota kukaan ei olisi uskonut mahdolliseksi? Jana ja Manuel, palvelijatar ja Markisin poika, rakkaus, joka uhmasi kaikkia sääntöjä, kaikkia luokkia, kaikkia esteitä. Ja nyt se rakkaus makaa haudassa. Voi hyvä luoja, se makaa kylmässä maassa. Kaikki alkaa siitä aamusta, kun palatsi heräsi hiljaisuuteen. Ei naurua keittiöstä, ei askelia portaissa, vain raskas, musta suru, joka painoi jokaista huonetta kuin lyijyviitta. Palvelusväki liikkui kuin varjot, päät painuksissa, silmät punaisina. Jokainen peili oli peitetty mustalla kankaalla. Jokainen kello oli pysäytetty. Ja jokaisen huulilla oli sama kysymys, jota kukaan ei uskaltanut lausua ääneen. Miten Jana todella kuoli? Ja tässä, ystäväni, tässä piilee koko tarinan ydin. Sillä virallinen tarina, se tarina, jota Marquisitar Cruz halusi meidän kaikkien uskovan, ei pitänyt paikkaansa, ei alkuunkaan. Onnettomuus, he sanoivat. Traaginen, valitettava onnettomuus. Mutta minä kysyn teiltä, milloin viimeksi onnettomuus jätti jälkeensä näin monta vaiennettua suuta, näin monta lukittua ovea, näin monta kiireesti poltettua paperia? Menkäämme Manuelin luo. Voi, Manuel Parka. Sydämeni särkyy joka kerta, kun ajattelen häntä. Mies, joka oli valmis luopumaan tittelistään, omaisuudestaan, koko tulevaisuudestaan vain ollakseen Janan rinnalla. Nyt hän makasi huoneessaan pimeydessä, verhot kiinni, eikä suostunut nousemaan sängystä. Hän ei syönyt, hän ei puhunut. Hän vain tuijotti kattoa ja kuiskasi Janan nimeä yhä uudelleen, kuin rukousta, joka ei koskaan saisi vastausta. Jana, Jana, miksi sinä? Ja sitten oli Curro. Muistatteko, kun paljastui, että Curro oli Janan veli? Että he olivat samaa verta, saman äidin lapsia, erotettuina syntymästään asti julmuuden ja valheiden takia. Nyt tuo nuori mies oli menettänyt siskonsa juuri, kun oli hänet löytänyt. Curro ei itkenyt julkisesti. Ei. Hän istui nurkassa, kädet nyrkissä, leuka jännittyneenä, ja hänen silmissään paloi jotain, mitä en ollut ennen nähnyt. Ei pelkkää surua, vaan raivoa. Kylmää, kärsivällistä, vaarallista raivoa. Ja juuri sinä hetkenä, kun katselin häntä, tajusin, tämä poika ei lepäisi ennen kuin saisi tietää totuuden. Inacreditavel, uskomatonta, sanon minä. Sillä samaan aikaan, kun koko talo suri, yksi henkilö käyttäytyi oudosti. Yksi henkilö ei vuodattanut yhtään kyyneltä. Yksi henkilö tuntui melkein helpottuneelta. Ja te tiedätte jo, kenestä minä puhun. Marquisitar Cruz de los Infantes, nainen, jonka katse oli aina kylmä kuin talvinen järvi ja jonka hymy kätki enemmän salaisuuksia kuin koko palatsin holvit. Sinä iltana, kun näin Cruzin kävelevän käytävää pitkin pää pystyssä, selkä suorana, ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut, jokin sydämessäni sanoi, hän tietää jotain. Hän tietää enemmän kuin kukaan muu. Ja se epäilyksen siemen, rakkaat katsojat, se pieni myrkyllinen siemen alkoi juuri sillä hetkellä itää. Eikä mikään, ei mikään tässä maailmassa voisi enää estää sitä kasvamasta. Tudokomessa kaikki alkaa siitä hetkestä, kun kaksi murtunutta sydäntä löytävät toisensa. Se oli myöhäinen ilta, sade rummutti palatsin ikkunoita ja tuuli ulvoi kuin kärsivä sielu puutarhan puiden lomassa. Manuel oli vihdoin noussut sängystään, ei siksi, että suru olisi hellittänyt, vaan siksi, että jokin veti häntä alas, kohti tallia, kohti sitä paikkaa, jossa hän ja Jana olivat niin monta kertaa tavanneet salaa. Ja siellä, hämärässä, lyhdyn vapisevassa valossa hän törmäsi Curroon, kaksi miestä, kaksi surua. Yksi ja sama tyttö, jota molemmat olivat rakastaneet, toinen kuin rakastettuaan, toinen kuin siskoaan. He seisoivat siinä hetken, sanattomina, ja sitten Manuel teki jotain, mitä en unohda koskaan.
Hän ojensi kätensä ja laski sen Kurron olkapäälle. Ja Kurro, tuo ylpeä, raivoa täynnä oleva nuori mies, murtui. Hän romahti ja ensimmäistä kertaa hän antoi kyyneltensä valua. Me emme voi tuoda häntä takaisin, Manuel sanoi käheällä äänellä. Mutta me voimme tehdä yhden asian hänen puolestaan. Me voimme saada selville totuuden. Ja siinä, ystäväni, siinä syntyi liitto, joka tulisi ravistelemaan koko La Promessaa perustuksiaan myöten. 2 miestä, jotka aiemmin olivat katsoneet toisiaan epäluulolla, nyt yhdistivät voimansa yhden ainoan päämäärän edestä. Saada selville, kuka todella vei janan heiltä. Minä vannon sinulleli, Kurro sanoi, ääni täristen, mutta katse lujana, etten lepää ennen kuin se, joka teki tämän, maksaa teoistaan. Vaikka minun täytyisi repiä tämä palatsi kivi kiveltä hajalle. Seguren firme, pitäkää kiinni, sillä juuri kun he lausuivat tämän lupauksen, käytävän varjoissa liikkui hahmo, joku kuunteli. Joku aina kuunteli tuossa talossa, mutta tällä kertaa Manuel ja Kurro olivat varovaisia. He olivat oppineet läksynsä. Tästä lähtien he tapaisivat vain öisin, vain salassa, vain paikoissa, joissa seinillä ei ollut korvia. Ja kenen puoleen heidän epäilyksensä ensimmäisenä kääntyi? Kenen? Te tiedätte sen jo, Cruzin. Sillä Manuel, vaikka hänen sydämensä kieltäytyi uskomasta sitä, oli nähnyt oman äitinsä tekevän kauheita asioita ennenkin. Hän tiesi, mihin tuo nainen pystyi, kun hänen valtaansa tai kunniansa uhattiin. Ja Jana oli uhannut molempia. Äitini vihasi häntä, Manuel kuiskasi, ja jokainen sana tuntui repivän häntä sisältä. Hän vihasi Janaa siitä hetkestä asti, kun tajusi, että minä rakastin häntä. Hän teki kaikkensa erottaakseen meidät, mutta olisiko hän todella voinut? Hän ei saanut lausetta loppuun, ei pystynyt. Sillä ajatus siitä, että oma äiti olisi voinut riistää hengen rakkaimmalta ihmiseltä, se oli liikaa kenen tahansa sydämelle kannettavaksi. Mutta Kurro, hänen katseensa oli kova. Rakkaus tekee meistä sokeita, Manuel, mutta totuus avaa silmät, vaikka se sokaisisi valollaan. Me menemme loppuun asti, yhdessä. Ja niin, tuona sateisena yönä, tallin hämärässä, alkoi tutkinta, joka paljastaisi salaisuuksia niin synkkiä, että ne saisivat koko Espanjan aateliston vapisemaan. Vannon teille, etten tiennyt vielä silloin, kuinka syvälle tämä kuilu ulottuisi. Mutta te tulette näkemään. Te tulette näkemään. Ja nyt, rakkaat katsojat, alkaa se osa, jossa minun sydämeni alkoi hakata kuin rumpu. Sillä totuus ei koskaan tule esiin kerralla. Ei, se tulee palasina, sirpaleina, pieninä johtolankoina, jotka odottavat jotakuta tarpeeksi rohkeaa kokoamaan ne yhteen. Ensimmäinen sirpale löytyi Janan tavaroiden joukosta. Manuel oli mennyt hänen vaatimattomaan huoneeseensa sinne, missä Jana oli nukkunut palvelijattaren kapealla vuoteella, hyvästelläkseen, koskettaakseen viimeisen kerran esineitä, joita hänen rakkaansa oli koskettanut. Ja siellä, patjan alle kätkettynä, hän löysi sen, revityn kirjeen. Puolikkaan paperin palan, jonka reunat oli raastettu rikki kuin jonkun vihaisen käden voimalla. Meu Deus, voi hyvä luoja. Kun Manuel luki ne harvat sanat, jotka olivat vielä luettavissa, hänen kasvonsa kalpenivat. Tiedän, mitä teit, en vaikene, sinun on kohdattava. Ja alareunassa, puoliksi revittynä, yksi kirjain nimestä. Kirjain C, niin kuin Cruz, vai oliko se sattumaa? Manuel ei tiennyt, mutta hänen vaistonsa, se sama vaisto, joka oli pettänyt hänet niin monta kertaa ennen, huusi nyt kovempaa kuin koskaan. Toinen johtolanka tuli odottamattomasta suusta. Nuori palvelijatar, joka oli aina ollut Janalle ystävällinen, veti Kurron syrjään pesutuvassa. Tyttö vapisi kuin haavanlehti. Hän katsoi ympärilleen kolmesti varmistaakseen, ettei kukaan kuunnellut, ja kuiskasi sitten sanat, jotka jäätävät veren. Herra Kurro, sinä yönä, kun neiti Jana, kun se tapahtui, minä kuulin riitelyä, kovaa riitelyä, naisen ääni. Ja se ääni, se ei kuulunut kenellekään palvelusväestä. Kurron veri jähmettyi. Kenen ääni se oli, hän kysyi, mutta tyttö vain pudisti päätään, kyyneleet silmissä. En voi sanoa, herra. Jos hän saa tietää, että puhuin, minä olen mennyttä, niin kuin neiti Janakin. Kuulitteko sen, ystäväni? Tuo pieni palvelijatar juuri paljasti, että Janan kuolema ei ollut onnettomuus. Se oli varoitus. Uhkaus, joka toteutettiin, ja joku tuossa palatsissa oli valmis tekemään saman kenelle tahansa, joka uskaltaisi puhua. Ja sitten tuli kolmas sirpale,
Kaikkein vaarallisin. Manuel ja Curro alkoivat kysellä hienovaraisesti, missä kukin oli ollut sinä kohtalokkaana iltana. Ja tässä, hyvät ihmiset, tässä he törmäsivät ensimmäiseen suureen ristiriitaan. Sillä Marquisitar Cruz oli kertonut kaikille olleensa koko illan huoneessaan päänsäryn vaivaamana. Mutta kun Curro puhui puutarhurin kanssa, vanhan rehellisen miehen, jolla ei ollut mitään syytä valehdella, tämä sanoi jotain, mikä muutti kaiken. Marquisitar huoneessaan. Ei toki, herra Curro. Minä näin hänet sinä iltana puutarhassa. Myöhään. Hyvin myöhään. Hän käveli kohti vanhaa kaivoa, siellä missä neiti Jana löydettiin. Ihmettelin vielä, mitä ylhäinen rouva tekee siellä keskellä yötä. A bomba estoura, pommi räjähtää. Cruz oli valehdellut. Hän ei ollut huoneessaan. Hän oli ollut ulkona, pimeässä, juuri siinä paikassa, jossa tragedia tapahtui. Ja nyt, ystäväni, epäilyksen siemenestä oli kasvanut kokonainen puu, jonka juuret ulottuivat syvälle palatsin mustaan sydämeen. Mutta, ja tämä on tärkeää, yksi puutarhurin lause ei riittäisi kaatamaan Marquisitarta. Cruz oli liian mahtava, liian ovela, liian suojattu. He tarvitsisivat todistajan. Todistajan, joka oli nähnyt omin silmin. Ja sellainen todistaja oli olemassa. Joku, joka oli piiloutunut pelkonsa taakse. Joku, joka kantoi kauheaa taakkaa sielussaan. Manuelin ja Curron oli vain löydettävä hänet, ennen kuin Cruz tekisi sen ensin. Valhe on kuin talvinen jää, rakkaat katsojat. Se voi näyttää vahvalta, se voi kantaa painoa hetken, mutta kun aurinko nousee ja totuus alkaa lämmittää, se rakoilee, se ritisee. Ja lopulta se pettää alta ja sen alle jäänyt uppoaa kylmään syvyyteen. Ja juuri niin alkoi käydä Cruzin valheille. Ensin murtui alibi. Me jo tiedämme, että puutarhuri oli nähnyt hänet puutarhassa, mutta kun Manuel vapisten, sydän raskaana, kysyi äidiltään suoraan, missä tämä oli ollut sinä iltana, Cruz teki virheen. Ensin hän sanoi olleensa huoneessaan. Sitten, kun Manuel painosti, hän sanoi kävelleensä hetken käytävillä, ja lopulta hän ärähti. Miksi sinä minua kuulustelet kuin rikollista, poika? Etkö näe, että äitisi suree? Mutta minä kysyn teiltä, suriko hän todella? Sillä nainen, joka suree, ei vaihda tarinansa 3 yhden keskustelun aikana. Nainen, joka suree, ei katso poikansa silmiin kylmyydellä, joka jäätää huoneen. No podesser, eihän se voi olla totta, ajattelin minä, ja silti kaikki viittasi siihen suuntaan. Sitten oli Petra. Voi Petra, tuo uskollinen kylmä, aina varjoissa liikkuva palvelijatar, joka tiesi jokaisen salaisuuden tuossa talossa. Curro huomasi, että Petra käyttäytyi oudosti. Hän vältteli katsetta. Hän hätkähti joka kerta, kun Janan nimi mainittiin. Ja kun Curro yritti kysyä häneltä sinä yöstä, Petra melkein pudotti tarjottimen käsistään ja kiiruhti pois sanoen, minulla ei ole mitään sanottavaa. Ei mitään sanottavaa. Hyvät ihmiset, ihminen, jolla ei ole mitään sanottavaa, ei pakene kuin varas yössä. Petra tiesi jotain. Hän tiesi paljon. Ja hänen pelkonsa oli yhtä paljastava kuin mikä tahansa tunnustus. Mutta miksi? Miksi Cruz olisi tehnyt tämän? Tässä, ystäväni, meidän on katsottava motiivia. Ja motiivi oli kristallinkirkas kuin vuoristopuro. Muistatteko, mitä Jana oli saanut selville? Muistatteko ne salaisuudet, joita hän oli alkanut kaivaa esiin? Salaisuudet Cruzin menneisyydestä. Salaisuudet, jotka olisivat voineet tuhota koko Marquisitaren aseman ja kunnian. Jana tiesi liikaa. Ja Cruzin maailmassa tieto oli vaarallisempaa kuin mikään ase. Jana ei ollut vain köyhä palvelijatar, joka uskalsi rakastaa Marquisin poikaa. Ei, hän oli uhka. Elävä, hengittävä uhka kaikelle, mitä Cruz oli rakentanut valheiden ja julmuuden varaan. Ja Cruz oli tehnyt selväksi monta kertaa, ettei hän antaisi kenenkään, ei kenenkään, seistä tiensä tulella. Ja lopulta löytyivät peittelyn jäljet. Curro sai tietää eräältä keittiön tytöltä, että sinä kohtalokkaana yönä Cruz oli käskenyt polttaa joukon papereita takassa, keskellä yötä. Kiireesti. Rouva itse valvoi, että kaikki paloi tuhkaksi, tyttö kertoi. En ollut koskaan nähnyt häntä niin kiihtyneenä. Que absurdo. Mikä järjettömyys, ajattelin. Kuka polttaa papereita keskellä yötä juuri sinä samana yönä, kun ihminen kuolee? Vastaus on selvä. Se, jolla on jotain kätkettävää. Se, joka yrittää epätoivoisesti tuhota todisteet omasta pahuudestaan. Ja Cruzin naamio, rakkaat katsojat, oli alkanut rakoilla, mutta ennen kuin se putoaisi kokonaan, meidän oli kuultava se yksi ääni, joka voisi muuttaa kaiken. Todistajan ääni.
Ja nyt, hyvät ihmiset, minä pyydän teitä istumaan alas. Vetäkää syvään henkeä, sillä se mitä nyt kerron sai minun leukani loksahtamaan lattiaan asti. Se todistaja oli Pia. Muistatteko Pian? Tuo lämmin sydäminen nainen, joka oli palvellut palatsia niin monta vuotta, joka oli nähnyt kaiken ja vaiennut kaikesta. Pia kantoi sielussaan taakkaa, joka oli murtaa hänet. Sillä sinä kohtalokkaana yönä Pia oli ollut siellä. Hän oli nähnyt. Ja pelko oli pitänyt hänet vaiti kaikki nämä pitkät, tuskalliset päivät. Kurro löysi hänet itkemästä kappelista polvistuneena, ristiin puristetut kädet vapisten. Ja kun nuori mies laski kätensä hänen olalleen ja sanoi pehmeästi, Pia, minä tiedän, että sinä näit jotain. Ole kiltti, Janan tähden. Silloin pato murtui. Voi armias, Pia huudahti ja kyyneleet valuivat virtanaan. Minä olen kantanut tätä sydämessäni ja se myrkyttää minut. En saa unta, en saa rauhaa. Joka yö minä näen sen uudelleen. Näet minkä Pia? Kurro kysyi, ääni tuskin kuiskausta kovempana. Mitä sinä näit? Ja silloin Pia kertoi. Hän kertoi, kuinka hän oli sinä iltana mennyt hakemaan liinavaatteita ja kuinka hän oli kuullut ääniä puutarhasta. Kuinka hän oli piiloutunut pensaiden taakse ja nähnyt, omin silmin nähnyt, markiisitar Cruzin seisomassa Janan edessä vanhan kaivon luona. Kuinka he olivat riidelleet kiivaasti ja kuinka Cruz oli sähissyt sanat, jotka olivat polttuneet Pian muistiin ikuisiksi ajoiksi. Sinä et koskaan saa häntä. Ennemmin näen sinut haudassa kuin poikani rinnalla. Gente dosseur, voi hyvät ihmiset. Kuulitteko sen? Ennemmin näen sinut haudassa. Ja muutamaa hetkeä myöhemmin Jana oli poissa. Ei tämä ollut enää epäilystä, ei tämä ollut enää arvailua. Tämä oli silminnäkijän todistus siitä, että Cruz oli ollut viimeinen ihminen, joka näki Janan elossa, ja että hän oli uhannut tämän henkeä vain hetkeä ennen tragediaa. Mutta miksi Pia oli vaiennut? Miksi hän ei ollut kertonut heti? Vastaus, rakkaat katsojat, saa vereni kiehumaan, sillä Cruz oli nähnyt Pian. Cruz oli seuraavana aamuna kutsunut hänet luokseen ja sanonut, hymy huulillaan, mutta jää katseessaan, Pia, sinä olet palvellut tätä taloa uskollisesti. Olisi valitettavaa, jos sinun perheellesi tapahtuisi jotakin. Sinun sisarellesi, sinun sisaren tyttärillesi. Muista, kuka pitää heidän kohtalostaan langat käsissään. Se oli uhkaus, kylmä, laskelmoiva uhkaus, joka oli sitonut Pian kielen pelolla. Mutta nyt Pia ei enää jaksanut kantaa taakkansa. Minä en välitä, vaikka hän tuhoaisi minut, hän sanoi, ja hänen äänessään oli äkkiä uusi lujuus. Jana ansaitsee oikeutta. Ja minä todistan sen, vaikka se olisi viimeinen tekoni tässä maailmassa. Voi, kuinka minä ihailin sitä naista sillä hetkellä. Foi de Cairo Keisho meni sanattomaksi. Sillä siinä seisoi tavallinen palvelijatar, vailla valtaa, vailla titteliä, vailla suojaa. Ja silti hän oli valmis asettumaan koko Espanjan mahtavimman markiisittaren tielle totuuden puolesta. Jos tämä ei ole sankaruutta, ystäväni, niin en tiedä mikä on. Ja tässä, rakkaat katsojat, minun on pysähdyttävä hetkeksi, sillä minä haluan, että te muistatte, kenestä me tässä puhumme. Muistatteko, kuka Jana oli? Muistatteko sen tytön, joka saapui palatsiin repaleisissa vaatteissa, sydän täynnä kysymyksiä menneisyydestään? Muistatteko, kuinka hän hoiti sairaita omin käsin, kuinka hän puolusti heikkoja, kuinka hän uskalsi katsoa jopa markiisitarta silmiin, kun kukaan muu ei uskaltanut? Jana ei ollut vain kaunis kasvo, hän oli valo tuossa pimeässä palatsissa. Hän oli toivo jokaiselle palvelijalle, joka oli koskaan tuntenut itsensä näkymättömäksi. Ja juuri siksi Cruz vihasi häntä niin syvästi. Sillä valo paljastaa varjot, ja Cruz oli elänyt koko elämänsä varjoissa, kutoen juoniaan, hautoen salaisuuksiaan, hallitsemalla pelolla. Jana uhkasi tuoda kaiken päivän valoon, ja sellaista naista kuin Cruz ei mikään pelota enemmän kuin totuus. Kun ajattelen, että tuo ihana tyttö, joka ansaitsi elää, rakastaa, saada oman perheen Manuelin kanssa, riistettiin meiltä pelkän vallanhimon ja ylpeyden takia. Voi, ystäväni, se saa minun sydämeni vuotamaan verta. Ja se saa minut vieläkin päättäväisemmäksi kertomaan teille tämän tarinan loppuun asti, hetkeäkään kaunistelematta, sillä Jana ansaitsee sen. Hän ansaitsee, että hänen totuutensa kuullaan. Mutta todistus yksin, niin voimakas kuin se olikin, ei ehkä riittäisi. Sillä kuka uskoisi palvelijatarta markiisitarta vastaan? Kenen sana painaisi enemmän aateliston silmissä? He tarvitsivat todisteen.
kouriin tuntuvan, kiistattoman todisteen. Ja usko minua, ystäväni, se todiste oli olemassa. Se odotti löytäjäänsä. Muistatteko sen revityn kirjeen, jonka Manuel oli löytänyt Janan patjan alta? Sen palasen, jossa luki, tiedän, mitä teit, ja kirjain C. No niin, Kurro tajusi jotakin. Jos se oli puolikas kirje, missä oli toinen puolikas? Jana oli ollut fiksu tyttö, varovainen. Jos hän oli kirjoittanut jotain vaarallista, hän ei olisi jättänyt sitä yhteen paikkaan. Ja niin Manuel ja Kurro etsivät. He etsivät öisin, kynttilän valossa, kääntäen jokaisen kiven, tutkien jokaisen piilopaikan, jonka Jana olisi voinut tietää. Ja lopulta he löysivät sen. Kappelin irtonaisen kivilaatan alta, samasta paikasta, jossa Jana oli tavannut rukoilla, he löysivät pienen nahkakotelon ja sen sisältä kokonaisen kirjeen, Janan omalla käsialalla kirjoitetun Misericordia, armahda. Kun Manuel luki ne sanat ääneen, hänen äänensä murtui joka lauseella. Jana oli kirjoittanut kaiken ylös, kaiken, mitä hän oli saanut selville Cruzin salaisuuksista. Ja lopuksi hän oli kirjoittanut nämä sydäntä särkevät sanat, jos minulle tapahtuu jotakin, tietäkää, että se ei ollut onnettomuus. Marquisitar Cruz on uhannut henkeäni. Hän pelkää, että paljastan sen, minkä tiedän. Jos luette tämän, olen jo poissa ja te tiedätte, kuka on vastuussa. Rakastan sinua, Manuel, aina. Hyvät ihmiset, minä en häpeä sanoa, että itkin kuin lapsi tätä kohtausta katsoessani. Sillä tässä oli tyttö, joka tiesi olevansa vaarassa, joka aavisti kohtalonsa, ja silti hän oli pysynyt palatsissa, rakkautensa tähden, totuutensa tähden. Hän oli jättänyt jälkeensä oman äänensä, oman todistuksensa, oman syyttävän sormensa, joka osoitti haudan takaa suoraan Cruzia kohti. Ja nyt Manuelilla oli kädessään ase, joka voisi kaataa hänen oman äitinsä. Ajatelkaa sitä tuskaa, ystäväni. Ajatelkaa sitä repivää, sietämätöntä tuskaa. Sillä Cruz, niin julma, niin kylmä kuin hän olikin, oli silti Manuelin äiti. Nainen, joka oli synnyttänyt hänet, imettänyt hänet, laulanut hänelle kehtolauluja. Ja nyt hänen oli valittava, äiti vai oikeus, veri vai totuus, rakkaus vai Jana. Minä en tiedä, pystynkö tähän, Manuel kuiskasi kirjevapisten käsissään. Hän on äitini, Kurro. Kaikesta huolimatta, hän on äitini. Ja Kurro katsoi häntä silmiin ja sanoi sanat, jotka kaikuivat huoneessa kuin kohtalon kellonlyönti. Ja Jana oli minun sisareni. Kysymys ei ole siitä, kuka he olivat meille. Kysymys on siitä, mikä on oikein. Jana ei saa levätä rauhassa ennen kuin totuus on kerrottu. Etkö sinä sitä hänelle velkaa ole? Manuel sulki silmänsä. Yksi kyynel valui pitkin hänen poskeaan ja sitten hän nyökkäsi, hitaasti, raskaasti, kuin mies, joka astuu kohti omaa kohtaloaan tietäen, ettei paluuta ole. Sinä olet oikeassa, hän sanoi. Totuus on kerrottava kaikkien edessä. Mutta ennen suurta paljastusta, rakkaat katsojat, oli yksi mies, jolle Manuelin oli puhuttava ensin. Hänen isänsä, markiisi Alonso. Voi kuinka minä säälin Alonsoa tässä kohtauksessa, sillä kuvitelkaa, mies, joka on rakastanut vaimoaan kaikista tämän virheistä huolimatta. Mies, joka on yrittänyt pitää perheensä koossa myrskyjen keskellä. Ja nyt hänen oma poikansa astuu hänen työhuoneeseensa, kädessään kirje, joka syyttää hänen vaimoaan mitä kauheimmasta rikoksesta. Isä, Manuel sanoi ääni täristen, minun on kerrottava sinulle jotakin, ja se tulee murtamaan sinun sydämesi, niin kuin se on murtanut minun. Kun Alonso luki Janan kirjeen, minä näin miehen vanhenevan silmieni edessä. Hänen kätensä vapisivat, hänen kasvonsa kalpenivat kuin kuolleen, ja lopulta hän laski paperin alas ja kuiskasi, ei, tämä ei voi olla totta. Cruz hän on ankara, hän on ylpeä, mutta murhaaja. Ei, en minä usko sitä, en voi uskoa sitä. Kieltäminen, ystäväni. Se on ihmissydämen ensimmäinen puolustus, kun totuus on liian raskas kannettavaksi. Alonso ei halunnut uskoa, koska uskominen olisi tarkoittanut, että hän oli jakanut vuoteensa, elämänsä, nimensä hirviön kanssa. Kuka tahansa meistä kieltäisi, kuka tahansa. Isä, ole kiltti, Manuel rukoili. Meillä on todistaja, meillä on tämä kirje. Puutarhuri näki hänet. Palvelusväki kuuli, kuinka monta todistetta sinä vielä tarvitset. Mutta Alonso pudisti päätään yhä uudelleen, kuin torjuakseen sanat, jotka repivät hänen maailmansa kappaleiksi. Anna minulle aikaa, hän sanoi käheästi. Anna minulle aikaa ajatella. Sinä puhut minun vaimostani, poika, sinun äidistäsi, meidän perheemme nimestä, ja siinä, hyvät ihmiset, on koko tragedian ydin, suvun kunnia.
Sillä La Promesan maailmassa nimi merkitsi enemmän kuin totuus, enemmän kuin oikeus, joskus jopa enemmän kuin ihmishenki. Jos Cruzin rikos paljastuisi, se ei tahraisi vain häntä, se tahraisi koko perheen, kaikki tulevat sukupolvet, jokaisen, joka kantoi tuota ylpeää nimeä. Ja tässä kuin korppihaaskan äärelle ilmestyi Leocadia. Voi tuo laskelmoiva nainen. Muistatteko, kuinka Leocadia oli aina vainnut valtaa ja tilaisuutta? Kun hän kuuli huhut, ja tuossa talossa huhut kulkivat nopeammin kuin tuuli, hän näki heti tilaisuutensa. Perhekriisissä, markiisitar epäiltynä. Kuinka moni voisikaan hyötyä Cruzin kaatumisesta? Leocadia alkoi kuiskia, sinne tänne, lietsoa. Kuulitteko, mitä markiisitar teki? Kuinka kauheaa! Tietenkin minä en usko juoruja, mutta savua ei ole ilman tulta, ei hän. Hän teeskenteli myötätuntoa, mutta hänen silmissään paloi kunnianhimo. Sillä jokainen halkeama tuossa perheessä oli hänelle tilaisuus kiivetä korkeammalle, ja niin palatsi jakautui kahtia. Toisaalla ne, jotka uskoivat Manuelia ja Curroa, palvelusväki, joka oli rakastanut Janaa, ne, jotka olivat väsyneet Cruzin julmuuteen. Toisaalla ne, jotka pelkäsivät markiisitarta liikaa uskaltaakseen asettua häntä vastaan, ja ne, jotka Leocadia oli myrkyttänyt epäilyksellä ja juonittelullaan. Talo, joka oli jo valmiiksi murtunut surusta, repeytyi nyt kahtia epäluulon ja pelon veitsellä. Ja voi, rakkaat katsojat, ette voi kuvitella, kuinka nuoret naiset reagoivat. Muistatteko Martinan? Kun hän kuuli, mitä oli tekeillä, hän juoksi Curron luo kalpeana kuin lakana. Onko se totta? Hän kysyi vapisten. Onko todella mahdollista, että Cruz-täti, että hän teki jotain niin kauheaa? Ja kun Curro nyökkäsi hitaasti, Martina painoi kädet suulleen ja purskahti itkuun. Sillä hän oli aina tiennyt, että hänen tätinsä oli ankara, mutta murhaaja. Se mursi jotain hänen sisällään, jonkin viimeisen uskon perheeseen, johon hän oli syntynyt. Ja Kataliina, vahva, ylpeä Kataliina, puristi kätensä nyrkkiin ja sanoi sanat, jotka saivat minut taputtamaan käsiäni. Jos tämä on totta, silloin ei ole olemassa titteliä, ei nimeä, ei kunniaa, joka voisi suojella häntä. Murha on murha, oli tekijä sitten kerjäläinen tai markiisitar. Jana ansaitsee oikeutta ja minä seison niiden rinnalla, jotka sitä hakevat. Näettekö, ystäväni, jopa perheen omat jäsenet alkoivat kääntyä. Sillä on olemassa raja, jota edes veri ei voi ylittää. Mutta Manuelille tämä oli kaikkein raskainta. Ajatelkaa hänen tuskaansa. Joka yö hän makasi valveilla ja kysyi itseltään, teenkö minä oikein? Kavallanko minä oman äitini? Onko olemassa poikaa, joka voi lähettää oman äitinsä vankilaan ja silti nukkua rauhassa? Hän rakasti Janaa koko sydämestään, mutta Cruz oli antanut hänelle elämän, ja nyt hänen oli valittava kuolleen rakkaan ja elävän äidin välillä. Kumpi tahansa valinta repisi hänet kahtia. En minä halua kostoa, hän kuiskasi Currolle eräänä yönä. Minä haluan vain, että Jana saa levätä rauhassa, ja että totuus lakkaa myrkyttämästä tätä taloa. Ne olivat jalon miehen sanat, ystäväni, miehen, joka kärsi enemmän kuin kukaan ja joka silti valitsi totuuden. Ja luulitteko, rakkaat katsojat, että Cruz vain istuisi ja odottaisi kohtaloaan? Voi ei. Ette tunne markiisitarta, jos niin luulette, sillä Cruz de los Infantes ei ollut nainen, joka lankeaisi taistelutta. Ei, kun leijona on ahtaalla, silloin se on vaarallisimmillaan. Ja Cruz vainusi uhan kuin peto vainuaa veren. Hän huomasi katseet, kuiskaukset, jotka vaikenivat, kun hän astui huoneeseen, palvelusväen, joka väisti hänen silmiään. Ja ennen kaikkea hän huomasi, kuinka hänen oma poikansa ja tuo sietämätön Curro kuiskivat nurkissa, vaikenivat hänen lähestyessään, katsoivat häntä uudella katseella, joka ei ollut enää pelkoa, vaan syytöstä. He tietävät jotakin, Cruz sähisi uskotulleen. Ja minä aion saada selville mitä, ja sitten minä tuhoan sen. Niin kuin tuhoan kaiken, mikä uhkaa tätä perhettä. Ensin hän kävi käsiksi todisteisiin. Cruz käski etsiä Janan huoneen läpikotaisin. Hän tiesi, että tyttö oli saattanut jättää jotakin jälkeensä. Mutta myöhäistä Manuel ja Curro olivat jo ehtineet ensin. Ja kun Cruz tajusi, että kirje oli poissa, että joku oli päässyt siihen käsiksi ennen häntä, silloin te olisitte nähneet raivon hänen kasvoillaan. Se ei ollut enää kylmää. Se oli tulikuumaa, hallitsematonta, epätoivoista raivoa. Sitten hän kävi käsiksi ihmisiin. Cruz kutsui pian luokseen. Minä kuulen, että sinä olet puhunut asioita, joita sinun ei olisi pitänyt puhua, hän sanoi. Ääni pehmeä kuin silkki, mutta terävä kuin tikari.
Muista, mitä sinulla on menetettävää, Pia. Muista perheesi. Olisi todella traagista, jos heille kävisi huonosti. Mutta tällä kertaa Pia ei vapissut. Hän nosti leukansa ja katsoi markiisitarta suoraan silmiin ensimmäistä kertaa elämässään ja sanoi: "Te ette voi enää satuttaa minua, rouva, sillä minä olen jo kertonut totuuden. Ja totuutta te ette voi polttaa takassa niin kuin poltitte ne paperit. Segurem firme, pitäkää kiinni, näittekö sen?" Pieni palvelijatar seisoi markiisitarta vastaan ja voitti tuon hetken. Cruzin kasvot vääntyivät, mutta ensimmäistä kertaa hän ei löytänyt sanoja. Sillä hän tajusi, hänen valtansa, joka oli aina perustunut pelkoon, alkoi murentua. Ja pelko, joka ei enää pelota, ei ole enää ase. Ja sitten Cruz teki jotain kavalaa. Hän kutsui Curron luokseen kahden kesken, suljettujen ovien taakse. Ja siellä hän vaihtoi taktiikkaa. Ei uhkauksia tällä kertaa. Ei. Nyt hän hymyili makeasti ja tarjosi: "Curro, poikaseni", hän kehräsi kuin kissa, "sinä olet kärsinyt niin paljon. Orpo, ilman perhettä, ilman omaisuutta, mutta minä voin muuttaa sen. Minä voin antaa sinulle nimen, rahaa, aseman, josta et ole uskaltanut edes uneksia. Sinun tarvitsee vain unohtaa nämä hullut syytökset. Anna Janan levätä rauhassa ja minä teen sinusta rikkaan miehen. Mitä sanot? Voi, ystäväni, se oli iljettävin lahjontayritys, jonka olen koskaan nähnyt. Nainen, joka oli riistänyt Curron sisaren hengen, yritti nyt ostaa hänen vaikenemisensa kullalla. Ja tiedättekö, mitä Curro teki? Hän nousi seisomaan, katsoi markiisitarta ylhäältä alas ja sanoi sanat, jotka minä painan kultakirjaimin sydämeeni. Te luulette, että kaikella on hinta, että jokainen ihminen on myytävissä, mutta te erehdytte, rouva. Minun sisareni ei ollut kaupan, eikä ole hänen oikeutensakaan. Pitäkää rahanne, pitäkää nimenne. Minä otan mieluummin köyhyyden ja puhtaan oman tunnon kuin teidän rikkautenne ja veren käsissäni." Ja hän käveli ulos, jättäen Cruzin seisomaan yksin, ensimmäistä kertaa aidosti peloissaan. Sillä Cruz tajusi nyt jotakin kauhistuttavaa. Näitä kahta miestä ei voinut lahjoa, ei uhata, ei taivuttaa. Heidän rakkautensa Janaan oli vahvempi kuin mikään pelko, vahvempi kuin mikään ahneus. Ja sellaista vihollista vastaan edes mahtava markiisitar oli voimaton. Epätoivoisena Cruz kääntyi viimeisen asensa puoleen, valheen ja manipuloinnin. Hän meni Alonson luo, kyyneleet silmissä, kyyneleet, jotka minä vannon olivat yhtä valheelliset kuin kaikki muukin hänessä, ja sanoi: "Rakkaani, meidän oma poikamme on kääntynyt minua vastaan. Tuo Curro on myrkyttänyt hänen mielensä. He haluavat tuhota minut, tuhota tämän perheen. Etkö sinä puolusta omaa vaimoasi? Etkö sinä usko minua kaikkien näiden vuosien jälkeen?" Ja Alonso, voi, tuo repeytynyt mies, seisoi jälleen kahden tulen välissä. Vaimo, joka itki hänen edessään. Poika, jolla oli kädessään kirje kuolleelta tytöltä, kenen puolelle hän asettuisi, kenen sanaan hän uskoisi. Koko palatsi pidätti hengitystään. Sillä kaikki tiesivät, että pian, hyvin pian, tulisi hetki, jolloin totuus ja valhe kohtaisivat kasvotusten kaikkien edessä. Eikä silloin olisi enää paikkaa, jonne piiloutua. Ja nyt, rakkaat katsojat, me saavumme siihen hetkeen. Siihen hetkeen, joka sai koko Espanjan aateliston vapisemaan. Hengittäkää syvään. Sillä se, mitä nyt tapahtui, oli niin järisyttävää, että minä katsoin sen 3 kertaa uskoakseni omia silmiäni. Se tapahtui suuressa salissa. Cruz oli järjestänyt illallisen, suureellisen, loisteliaan illallisen, näyttääkseen koko maailmalle, että perhe oli yhtenäinen, että huhut olivat pelkkiä juoruja, että markiisitar hallitsi yhä. Pöytä notkui hopeasta ja kristallista. Aatelisia oli kutsuttu kaukaakin. Kynttilät loistivat, ja Cruz istui pöydän päässä kuin kuningatar valtaistuimellaan, hymy huulillaan, myrkky sydämessään. Mutta juuri kun jälkiruoka kannettiin sisään, Manuel nousi seisomaan. "Minulla on jotakin sanottavaa", hän lausui, ja hänen äänensä kaikui salissa kuin kellon lyönti. Kaikki hiljenivät. Cruzin hymy jähmettyi. "Istu alas, poikani", Cruz sanoi terävästi. "Tämä ei ole hetki. Tämä on juuri oikea hetki, äiti." Manuel katsoi häntä silmiin. Ja sitten hitaasti hän nosti kätensä, ja siinä oli se Janan kirje. "Minä tiedän, mitä tapahtui Janalle. Ja tänä iltana kaikkien näiden todistajien edessä koko totuus tulee kerrotuksi. Voi hyvä luoja, se hiljaisuus. Voitte kuvitella sen hiljaisuuden, ystäväni." Neula olisi kuulunut putoavan marmorilattialle. Jokainen katse kääntyi Manueliin, sitten Cruziin, sitten takaisin.
Ja Kurro nousi seisomaan Manuelin viereen, olkapää olkapäätä vasten, kaksi miestä yhtenä muurina totuuden puolesta. Sinä yönä, Manuel aloitti, äitini ei ollut huoneessaan niin kuin hän on väittänyt. Hän oli puutarhassa, vanhan kaivon luona. Meillä on todistaja, joka näki hänet siellä. Todistaja, joka kuuli hänen uhkaavan Janan henkeä omin sanoin. Kohahdus kävi läpi salin. Cruz nousi seisomaan, kasvot vääntyneinä. Valheita, törkeitä valheita. Kuka uskoo palvelusväen juoruja aatelisnaista vastaan? Ja silloin Pia astui esiin varjoista. Hän käveli keskelle salia, seisoi suorana kaikkien aatelisten edessä, hän, tavallinen palvelijatar, ja sanoi selkeällä, vapisemattomalla äänellä, minä näin teidät, rouva, minä kuulin teidät. Te sanoitte Janalle, ennemmin näen sinut haudassa kuin poikani rinnalla. Ja vähän sen jälkeen hän oli poissa. Jumala on todistajani, minä vannon sen sielullani. Akasakaju, nyt kaikki romahti. Sali räjähti kohinaan. Aateliset huohottivat, kuiskivat, katsoivat Cruzia kauhuissaan. Ja sitten Manuel luki kirjeen. Hän luki Janan omat sanat, hänen oman äänensä haudan takaa. Jos luette tämän, olen jo poissa, ja te tiedätte, kuka on vastuussa. Ja siinä hetkessä, rakkaat katsojat, Cruzin naamio putosi. Se kaunis, kylmä, hallittu naamio, jota hän oli kantanut vuosikausia, se putosi ja paljasti sen, mikä oli aina ollut sen alla. Hänen kasvonsa vääntyivät raivosta. Hänen silmänsä leimusivat, ja hän huusi äänellä, joka ei ollut enää lainkaan aatelinen. Tuo tyttö olisi tuhonnut kaiken, mitä minä olen rakentanut. Minä suojelin tätä perhettä, minä tein sen, mikä oli tehtävä. Hiljaisuus. Kuoleman hiljaisuus, sillä siinä lauseessa, minä tein sen, mikä oli tehtävä, Cruz oli juuri tunnustanut, kaikkien edessä, koko aateliston edessä, oman miehensä, oman poikansa edessä. Voi, hyvät ihmiset, minä sain kylmät väreet ja saan ne nytkin, kun kerron tästä teille. Ja sitten Manuel teki jotain, mikä sai minun sydämeni murtumaan 1000 palaan. Hän käveli hitaasti äitinsä luo, kyyneleet valuen pitkin poskia, ja kysyi äänellä, joka tuskin kantoi. Miksi, äiti? Miksi sinä teit sen? Minä rakastin häntä. Minä olisin ollut onnellinen. Etkö sinä halunnut minulle onnea? Oliko sinun ylpeytesi todella tärkeämpää kuin oman poikasi sydän? Ja ensimmäistä kertaa, ehkä ainoan kerran koko elämässään, Cruz ei löytänyt sanoja. Hänen huulensa vapisivat. Jotain välähti hänen silmissään. Oliko se katumusta, häpeää vai vain raivoa siitä, että hänet oli saatu kiinni? Sitä me emme koskaan saa tietää. Ympärillä aateliset olivat kauhun vallassa. Yksi vanha kreivitär pyörtyi tuoliltaan. Herrat nousivat seisomaan, kuiskivat kiihtyneinä, katsoivat toisiaan uskomatta sitä, mitä olivat juuri todistaneet. Skandaali, joku kuiskasi. Koko Espanja saa kuulla tästä, toinen sähisi, sillä ymmärrättehän ystäväni, tämä ei ollut vain perheen tragedia. Tämä oli maanjäristys, joka ravistelisi koko aatelispiiriä. Markiisitar, murhaajaksi paljastunut, oman pöytänsä ääressä, omien vieraidensa edessä. Sellaista ei ollut nähty koskaan. Ja Kurro, voi Kurro. Hän seisoi siinä, katse kiinnitettynä naiseen, joka oli riistänyt häneltä hänen sisarensa. Hänen leukansa jännittyi, hänen kätensä vapisivat raivosta, mutta hän ei kohottanut kättään. Ei. Hän vain sanoi, ääni matalana ja kylmänä kuin hauta, te veitte minulta ainoan perheen, joka minulla oli jäljellä, mutta minä en anna teidän viedä minulta myös ihmisyyttäni. Laki hoitaa teidät nyt. Ja Jana katsoo tätä hetkeä taivaasta ja tietää vihdoin, että hänet muistetaan. Hyvät ihmiset, minä itkin. Minä en häpeä sanoa sitä. Minä itkin kuin lapsi. Cruz tajusi heti, mitä oli tehnyt. Hän näki sen kaikkien kasvoilla. Hän oli loukussa, omien sanojensa loukussa, joita ei voinut enää perua. Hän perääntyi askeleen, sitten toisen, katse hurjana kuin ahtaalle ajetulla pedolla. Alonso! Hän kuiskasi kääntyen miehensä puoleen. Alonso, sano jotakin. Puolusta minua. Minä olen vaimosi. Mutta Alonso vain katsoi häntä, ja hänen katseessaan ei ollut enää rakkautta, ei vihaa, vain ääretön murtunut suru. Mitä sinä olet tehnyt, Cruz? Hän sanoi hiljaa. Mitä sinä olet tehnyt meille kaikille? Ja hän käänsi hänelle selkänsä. Se ele, miehen, joka kääntää selkänsä vaimolleen kaikkien edessä, se sanoi enemmän kuin 1000 sanaa. Mutta juuri kun luulimme, että kaikki oli ohi, tuli käänne, jota kukaan ei osannut odottaa. Sillä Cruz, ahtaalle ajettuna epätoivoisena, sähisi sanat, jotka jäädyttivät koko salin.
Luuletteko, että minä toimin yksin? Luuletteko todella, voite hölmöt? Minä en nostanut kättäni Janaa vastaan. Toinen teki sen minun käskystäni. Ja hän kävelee yhä näiden seinien sisällä teidän joukossanne hymyillen teille jokikinen päivä. Naun Podeser, eihän se voi olla totta. Kuulitteko sen, ystäväni? Cruz ei ollut yksin. On olemassa toinen rikoskumppani Käsi, joka toteutti markiisittaren pahan tahdon, ja tämä henkilö on yhä palatsissa piiloutuneena viattoman naamion taakse. Kuka se on? Petra, joka tiesi liikaa. Lorenzo, jolla oli aina omat juonensa, vai joku, jota emme osaa edes epäillä. Ja samassa hetkessä, kuulostaen kuin kohtalon isku, palatsin ovet paukahtivat auki. Alonso oli tehnyt päätöksensä. Hän oli hälyttänyt Guardia Civilin. Univormupukuiset miehet astuivat saliin, ja heidän johtajansa lausui sanat, joita kukaan ei olisi uskonut koskaan kuulevansa tuossa ylpeässä palatsissa. Marquisitar Cruz de los Infantes, teidät pidätetään Jana Expositon kuolemasta epäiltynä. Tulkaa mukamme. Cruz, mahtava, ylpeä Cruz, talutettiin ulos omasta salistaan koko aateliston silmien edessä, pää ensimmäistä kertaa painuksissa. Mutta juuri ennen kuin hän katosi ovesta, hän kääntyi ja loi katseen taakseen. Ei Manueliin, ei Alonsoon, vaan johonkuhun toiseen salissa, yhteen tiettyyn henkilöön, ja hänen huulillaan väreili pieni kylmä hymy, joka sanoi, meidän salaisuutemme on yhä turvassa. Kuka se oli, jota kohti Cruz katsoi? Voi ystäväni, se on kysymys, joka pitää minut hereillä öisin. Ja Manuel ja Curro. He seisoivat siinä keskellä kaaosta ja katsoivat toisiaan. He olivat pitäneet lupauksensa. He olivat saaneet totuuden esiin. Mutta molemmat tiesivät, että tämä ei ollut vielä loppu. Ei niin kauan kuin Janan todellinen tappaja käveli yhä vapaana. Curro laski kätensä Manuelin olalle, sama ele, jolla kaikki oli alkanut, ja sanoi, meidän työmme ei ole vielä valmis, veli. Me löydämme myös toisen. Janan tähden. Aina Janan tähden. Ja tuosta päivästä lähtien he eivät olleet enää vain liittolaisia, he olivat veljiä. Ja sinä iltana, kun palatsi vihdoin hiljeni ja Guardia Civilin vaunut olivat kadonneet yön pimeyteen, Manuel ja Curro kävelivät yhdessä puutarhaan, sinne vanhan kaivon luo, sinne missä Jana oli viimeksi hengittänyt. He eivät puhuneet. He vain seisoivat siinä, kaksi murtunutta sydäntä tähtien alla, ja muistivat. Muistivat tytön naurun, muistivat hänen katseensa, muistivat sen valon, jota kukaan ei voisi koskaan sammuttaa, ei edes Marquisitar Cruz, kaikkine juonineen. Manuel otti taskustaan pienen kuivuneen kukan, saman kukan, jonka Jana oli kerran antanut hänelle sinä onnellisena päivänä, jolloin he olivat uskaltaneet uneksia yhteisestä tulevaisuudesta. Hän laski sen hellästi kaivon reunalle ja kuiskasi, me pidimme lupauksemme, rakkaani, sinä saat vihdoin levätä ja minä lupaan sinulle, niin kauan kuin minä hengitän, sinua ei koskaan unohdeta. Da voi, hyvät ihmiset, jos teillä oli kuiva silmä tässä kohtauksessa, niin te olette vahvempia kuin minä, sillä minä itkin kuin sadekuuro huhtikuussa, mutta älkää unohtako, ystäväni, vaikka Cruz on nyt kaltereiden takana, tarina ei ole ohi, kaukana siitä. Sillä jossakin tuolla palatsissa kävelee yhä se toinen, Cruzin salainen käsi, se joka todella toteutti kauhean teon. Ja niin kauan kuin hän on vapaana, kukaan tuon talon seinien sisällä ei ole turvassa. Manuel ja Curro tietävät sen. Ja he ovat vannoneet metsästävänsä totuuden loppuun asti, olkoon se kuinka hyvin kätketty tahansa. Sillä oikeus, joka jää puolitiehen, ei ole oikeutta lainkaan. Ja siihen, rakkaat katsojat, me jäämme tänään sydän pamppaillen kysymykset polttaen mieltä. Kertokaa nyt minulle kommenteissa, ansaitseeko Cruz mielestänne anteeksiannon vai onko hänen sydämensä lopullisesti mätä? Minä tiedän oman vastaukseni, mutta haluan kuulla teidän ja antakaa arvosananne asteikolla 0–10, minkä arvosanan te annatte Cruzille kaiken tämän jälkeen. 0 armottomalle markiisittarelle, 10. No, sitä minä en usko kenenkään antavan. Jättäkää vastauksenne tähän alle kommentteihin. Minä luen ne kaikki, sen minä lupaan. Ja mitä te uskotte, kuka on Cruzin salainen rikoskumppani, joka kävelee yhä palatsin käytävillä? Petra, Lorenzo vai joku aivan muu? Kirjoittakaa veikkauksenne kommentteihin ja katsotaan, kuka teistä arvaa oikein. Jos tämä tarina sai teidän sydämenne pamppailemaan niin kuin minun, painakaa se peukku pystyyn. Se auttaa minua valtavasti ja antaa minulle voimaa jatkaa novellan videoiden tekemistä joka ikinen päivä teitä varten.
Tilatkaa kanava ja laittakaa se pieni kello päälle, ettette missaa yhtäkään käännettä, sillä uskokaa minua, La Promesan salaisuudet eivät lopu tähän. Ei todellakaan. Nähdään seuraavassa jaksossa, rakkaat ystävät. Pitäkää hyvää huolta itsestänne ja muistakaa, tuossa palatsissa kukaan ei ole se, miltä näyttää. Hyvästi toistaiseksi.